Andreas Alamomo for Finland of course seventh in this year's junior worlds. Pretty good effort to be top ten in Canada State this season. It was uh, a tough competition, good talent, and that with extension there, Alamomo who he came here with no previous form 189 and a half in training 221 and a half when it matters most really good this is a lovely confidence boost for him telemark uh, well bit of a mess really 16 17 if he's lucky <totiped> Jeho osobní maximum jenom 146 metrů, i to už je minulostí. Pohnula letěl tentokrát výrazně dál, ale zároveň málo na to, aby to stačilo na účast v prvním kole. Věřme, že to bude stačit tomu závodníkovi, který bude skákat po Pohvělovi, tedy Vojtovi Štursovi. Včera měl smůlu na vítr, dnes je to výrazně lepší z hlediska podmínek, tak Věříme, že Vojta Štursa je schopen letit někam ke 190 metrům, tak aby měl šanci zabojovat o účast v závodě. Teď už zcela jistě postupuje Vladimír Sokravsky. Pohvěla je až na po první kolejce. To je z... toho skočka bo on v tom sezóně tak vysoko nebyval. Věje mu v pleci. Trudné zadání před Fínem. Ale proszę bardzo, no on odnajduje w sobie duszę lotnika, po prostu. To zapamięta ten konkurs jako bardzo udany. 225,5 metra to wprawdzie nie tak daleko jak rekord długości lotu Finlandii, należący do Haponena. O dziwo! Jane Haponena, a nie Achonena. Ale 225,5 metra w tym pierwszym skoku 214,5. Co mu to da, jeśli chodzi o klasyfikację? Czy to będzie. No, porównujemy oczywiście do Kamila Stocha. I proszę Państwa, mamy <coughs> Piedessä, mutta nyt ei naurata yhtään, kun Janne Aonen on siellä valmiina hyppäämään jo lähes viimeistä kertaa. Tarkalleen ottaen toiseksi viimeistä kilpailuhyppyä tällä kaudella. Ja näin tulee kuningas ja toivotaan, että Jannekin saa tästä vielä nautinnon aikaa. Aikaan. Nyt kyllä on sellainen tilanne, että Sampa-ryhmä paikalla ja äkkiä Janne Ahonen, 233,5 metriä, puole, anteeksi, metrin päähän maailmanennätyksestä. Mutta minkä tempun tämä mies jälleen kerran pystyy tekemään? Mies, joka on rikkonut kaikki mahdolliset ennätykset käytännössä tällä kaudella, pystyy eilisen kaatumisen jälkeen nousemaan lavalle ja tulemaan kauniiseen hyppyyn. Mulla oli semmoinen tunne tänään, että me tullaan näkemään sisuntunut Rane -mäessä, ja niinhän siinä kävi, että Janne kyllä tosta eleestä pyllähyksestä niin sai aimo ja on taas tosissaan mukana mäkipisneksessä ja nyt Jannelle sattui myöskin hyvät olosuhteet, että siinä puol siinäkin puolessa niin voi olla tyytyväinen, että kerrankin kävi näin, että meikäläisittäin niin Myöskin saatiin hyvät vastaset, että ja kyllähän Janne hyppääminen on sillä tasolla tällä hetkellä, että ihan normaali suoritus, jos siellä yhtään on tuuria mukana, niin tämä on mahdollista hypätä vaikka maailman ennätys. Ja kyllähän se oli käsittämätön <coughs> päätös tälle kaudelle. toisella kierroksella Janne rikkos vielä sen maailman niin silloin yksi mies olisi kyllä tehnyt jo ihan kaiken. Mutta tästä nähdään, niin kyllä. takapuoli ei käynyt todellakaan kaukana tuosta rinnasta. Ei käynyt taaskaan. Ja se tarkoittaa sitä, että Janne menee toiseksi. Ja Tominikunen ottaa hänkin pienet loikat. Alastuloa emme kommentoi, koska sitä emme näe. Janne on... A. Popatrzmy na tego zawodnika. 224 metry dzisiaj w serii próbnej. Wczoraj 18 miejsce. Tu możemy spodziewać się dobrego, dalekiego skoku. Janne Haponen. Jest w formie, on tutaj na tej skoczni potrafi poszybować daleko, tak jak teraz. Proszę zwrócić uwagę, jak daleko szybuje Haponen! Brawo, brawo! Ten skok 224 metry, dzisiaj w serii próbnej, kiedy także cieszył się podobnie, spowodował, że nabrał tej wiary w siebie i 240 metrów! Ale zawiesił teraz wysoko poprzeczkę rywalom Janne Haponen. Wczoraj 205 metrów pierwszej serii, w tej drugiej 177,5 tylko, zupełnie niezadowolony. 18 miejsce, a on przecież tutaj chciał odgrywać pierwszopanową rolę i tym skokiem widzieli Państwo, oczywiście nie mamy tutaj mowy o żadnym telemarku, kiedy spada się z takiej wysokości. On miał tam jeszcze możliwość, by parę metrów zyskać. Noty po 16,5-17, ale nie to jest ważne. Zresztą zawodnicy wypowiadali się wielokrotnie.